pelikellon ja hyökkäysaikakellon välinen erotus, eli Kouvo tästä pääsee vielä yhden pikaisen hyökkäyksen rykäisemään. Scotte, hänet puolustaa loistavasti Wayne Bernard, ja nyt sitten välillä vähän vasurillakin pomputetaan, ja sieltä Scott saa potkaistua itsensä vapaaheitto viivalle, eli kohtalaisen vanha temppu, epätoivoinen riipaisu hyökkäysajan umpeutuessa, mutta sieltä sitten vanhaa kikkaa käyttää, mies potkaa sen jalat siihen eteen ja Wayne Bernardille virhe. Ja Petri Heinonen otetaan ensimmäistä kertaa tässä ottelussa sisään. 7,9 sekuntia jäljellä. Otan avaus neljännestä, Akim Scott heittämässä vapaa heittoja. Scottilla nyt jo 7 pistettä kasassa ennen näitä suorituksia. Scott on liki 80% vapaa heittäjä. Sehän tuo nyt hongan tasoihin. Tällä johtoon ja kun kolmas yrityksestä kyse oli, niin Scott pääsee 3 kertaa vapaaheittoviivalta heittämään. Kolmas myöskin sisään. No 7,9 sekuntia tosiaankin neljännestä jäljellä. Kouvo ottaa vähän kaukoheittovoimaa sisään. Kaares virta tulee sisään. Akin Scott parkkeeraa sinne ottamaan Bernardia ylhäältä kiinni, kuten myös Matt Williams. Bernard tulee ohi Scottin. Scott hän tuskin edes yllättää ohi painelevaan Wayne Bernardiin, mutta yllättää sen verran, että saa siitä virheen. Vapaaheitto viivalle jo viime kaudella Kouvossa 11 ottelun verran pelannut Wayne Bernard. Kausihan oli Kouvolassa äärimmäisen synkkä. Jenkkejä kävi liki lentokoneellinen pyörähtämässä. Tietenkin tuo Chris Sandin traaginen menehtyminen auto-onnettomuudessa koko kautta sitten varjosti. Ja Kouvolta missä se pudotuspeli tie kokonaan viime kaudella. Ja on sitten noussut tällä tavaramerkillään joukkuepelillä tiivillä puolustuksella finaalipeleihin saakka. Scottin viimeinen kiskaisu menee ohi. 20-20 lukemissa ollaan ensimmäisen neljänneksen jälkeen. Corey Smith tehnyt Kouvolta 7 pistettä. Akim Scott, ottelun paras pistemies, 10 pinnallaan. Mikäs se siellä noin naurattaa? Taitaapa kaveri surffailla verkossa ja nauraa matkalla pankkiin. Nettipankkiin. Uskomaton. Ainutlaatuinen. Monster Jam -spektaakkeli palaa Helsinkiin rajumpana kuin koskaan. Nyt ensi kertaa maapohjalla. Pidempiä hyppyjä, enemmän romua. Koe Monster Jam Hartwall Areenalla heti marraskuun alussa. Lippujen myynti alkaa maanantaina lippupalvelussa. Parhaat paikat viedään käsistä. On tilanne ensimmäisen kymppin jälkeen. Honka on tehnyt liki puolet pisteestään, eli 9 vapaaheitto viivalta. Kotijoukko on vienyt levypallot myöskin nimiinsä 7-3. Hyvän alun jälkeen Kouvon peli vähän seisahtui ja hyytyi. Ja sitten Honka piipatti välillä johdossakin. Espoon Honka siis finaalisarjassa edellä otteluvoittoinen 2-1. Hongan voitto tänään tietäisi mestaruusjuhlia täällä Espoossa. Kouvon voitto pohtaa sitä, että pelit jatkuvat tiistaina. Viidennen finaalin merkeissä kouvolainen Mansi Kaaholla. Tuomas Iisalo pallon kanssa. Iisalo ei pääse tälläkään kertaa heittämään kaukaa. Antaa hyvän syötön alle. Bernard ei saa nostua sisään. Iisalo on ollut tiukassa piihdeissä vain 23 yrityksestä sisään näissä finaalipeleissä. Ja nyt Iisaloinen virhe. Se on hänen toinen virheensä. Ja tuossa
perjantapelissään myöskin oli vähän isompia pelaajia puolustaessaan virhevaikeuksissa. Pitkän linjan näkökulmassa ammattilainen Ben Perkins laittaa pallon peliin. Perkins tosi viime kaudella Uudenkaupungin Korihaissa ja on tahtonut aiemmin muun muassa Koreassa sekä Saksan Bundesliigassa silloin Braunschweigissa Henrik Detmanin valmennuksessa. 10 sekuntia hyökkäysaikaa jäljellä. Perkins antaa syötön Muuriselle. Hän vaivaa itsensä ohi Peter Cipriannon. Cipriannolla ei toki jalat pysy mukana, kun Muurinen tulee väkisin sieltä kainalon alta ohi. Ja Kimmo Muurinen vapaaheitto viivalle. Muurinen vuoden 2001 vuoden tulokas. Silloin kasvattaa seuraansa panttereiden riveistä. Muurinen on kyllä pelannut todella vahvat finaalipelit ja kyllä on varmasti se kovin kandidaatti finaali MVP:ksi, mikäli nämä pelit tähän iltapäivään sitten päättyvät. Honka johtaa 2 pisteellä. Bernard, Piero Cipriano. Cipriano pelon tähän alle tasonsa näissä finaalipeleissä, itse asiassa koko pudotuspeleissä. Smith yrittää löytää tilaa, ätytyy hypäri kaukaa, mutta sinne putoaa. 22-22. Hakim Scott tehnyt 10 pistettä, eli lähes puolet Hongan pointseista tähän mennessä. Wayne Bernard hänen puolustajanaan voittaa sitä hakea vähän hyökkään virhe tilannettakin, kun Matinen lähtee ajoon. Ja hyvin Katajan jälleen tilanteen puolustaa. Aika väkinäinen yritys Konkarin Jukka Matiselta 3-kertaiselta Suomen mestarilta. Bernard ei uskalla vetää sitä kolmosta, sieltä kulmasta. Sitten uusi yritys ja ohi menee. Ja koko KV:n joukkueella itse asiassa on vähän kaukoheittopelin kanssa ollut ongelmia. Onhan pelaat ovat sen verran pidempiä, että pienikin aikalo tietää sitten, että siinä on niin sanottu pelaaja edessä käsineen ja sitten ei välttämättä uskolla enää liipasimesta vetää. Perjantain pelissä tietenkin hieman paremmin Kouvot sai kaukoheittopeliä kulkemaan 6-19-3 tuolloin sisään. Mutta esimerkiksi Bernard on ennen tätä peliä osunut vain 2 kertaa 12 yrityksellä, kun Matt Williams kruisalee korille ja lyö palloa alaspäin. 24-22. Matt Williams käy jonkkaamassa 2 pinnaa. Cipriano ulos Katajalle, Kataja siirtää vielä Bernardille. Matinen tulee puolustamaan ja Bernard ei usko siitä heittää. Sitten Iisalo täysin vapaana, mutta ei uppoa alla. Pilli soi. Ciprianon virhe. Katsotaan hyväksytäänkö tuo kori. Ciprianon toinen virhe joka tapauksessa. Se tulee tuossa levypallo ryminöistä.